Helsinki, kaupunki Pohjolassa. Sen arktisen ilmaston keskellä elää tarunhohtoinen peto. Tuo uljas, jalo villi herättää ihmisissä pelkoa ja ihailua. Tutkijat ympäri maailman ovat jo vuosikaudet seuranneet näitä salaperäisiä olentoja kaukaa. Mutta nyt he ovat ottaneet ensiaskeleensa lähestyäkseen näitä viimeisiä vaeltajiamme. Helsingin yliopiston luonnontieteellisen laitoksen professori Martti Kalliokoski on seurannut Helsingin vaeltajavaunuja koko ikänsä. Kalliokoski pitää säännöllistä yhteyttä muiden maiden tutkijoihin ja vaihtaa kokemuksiaan kirjeitse, valokuvilla tai sähköpostin avulla. Eräs näistä kirjetovereista on James Station, amerikkalainen San Franciscossa paikallisen alalajin käyttäytymistä ja liikehdintää tutkinut tohtori. Martti ja James tapaavat nyt ensi kertaa silmätysten. This is the group. Document group. Hello everybody, I'm James. Oh, boy. Oh, it's beautiful. Yeah. Oh, it's so big. Yeah. Yeah. Oh, boy, I can't believe It's it. called Miska. Miska. Miska, yeah. Oh, I've been following him at 1993. yeah. No, 1994. 94. October 1994, yeah. Oh, he's beauty, all right. Oh, boy. James on tutkijatovereineen kehitellyt nukutusaseen, jonka hän on nyt tuonut Martille käyttöön. Martin ja kenen tahansa tutkijan suurin haave olisi päästä Miskan sisään. Ensimmäistä kertaa Suomessa tuo haave voisi toteutua. So he will be sleeping for a minute or two. Yeah, maybe about 5 minutes. Maybe more, maybe less, you really can't tell. Yeah. But you know, looking at Miska, I would say about 5 would be right. How do you know it is not dangerous? Dangerous. Well, you don't. You just gotta hope. Säännöllisyys leimaa Miskan koko elämää. Se kulkee valitsemiaan polkuja kuin pakonomaisesti, joten sen seuraaminen ei ole Martille ja Jamesille vaikea tehtävä. Yeah, these are Miska's tracks. They are? Yeah. Oh, boy. Oh, look at this. Look at this. What is it? Yeah, it's Miska, all right. It's beautiful. It's Miska. It's Miska for sure. Yeah. You can have it if you want. Thanks. Yeah. Oh, boy. It's beautiful. Well, look what we have here. Oh, yeah. Miska säästää nesteitään pitkillä vaelluksilla ja siksi sen ulosteet koostuvat pääosin kuivista sellulaatoista. Niistä Martti ja James voivat päätellä Miskan viimeksi kulkemat reitit. He likes to do this. Yeah, well. He likes to do this. Yeah, well. Who doesn't? Okay. And if the poison is Martti ja James aikovat nukuttaa Miskan. Ase on uusi ja vasta kehittelyvaiheessa, joten operaation on oltava tarkkaakin tarkempi. Jos annostus on väärä, voivat joko Martti ja James tai Miska itse olla vaarassa. Yeah. Just a little bit. Tutkijat asettuvat Miskan reitille odottamaan. Aseen voi laukaista vain kerran, joten osuman olisi oltava täydellinen. Here we go. Any minute. Get ready. Oh, it's coming! Miska on täsmällinen kuin kello. Nukutus ei onnistu. Ammuttu piennuoli ei pysy Miskassa tarpeeksi kauan voidakseen vaikuttaa täydellä teholla. Martti on pettynyt. Mä pelästyin kyllä
I got really scared. Well, you should be scared. It's only natural, Marty. Yeah. Yeah, they are wild. Yeah, and you think they are friends, and you get used to them, and you get close to them, and suddenly it Well, they're wild, all right. yeah, they are really wild. Tomorrow we'll catch that doggy. Oh. Tomorrow, Marty. Huomenna. Yeah. Karja. On Jamesin syntymäpäivä. Miehet juhlistavat sitä ja uutta ystävyyttään. You see, this one I got from Amsterdam. Yeah. They're so tiny, aren't they? Yeah. It's the same. Yeah, they compared to Miska, they're like babies. They're like little babies. Yeah. That's sure. And this one, see, I got to know pretty well. She's from San Francisco. And you got to know her very well. Yeah. And maybe you and she. Oh, you watch your language, boy. Oh, just kidding. Just sad she's so old. She won't be here for long. Yeah. It's the same. Yeah, I can see. Yeah. La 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 nights in white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Miehet ovat tunteneet toisensa vasta yhden päivän, mutta ovat nyt jo kuin parhaimmat ystävykset. With these eyes before, just what I'm going through, I can't say anymore. 'Cause I love you. Yes, I love you. Seuraavana aamuna tutkijat ovat liikkeellä varhain, mutta tällä kertaa järeimmin asein varustautuneina. Okay. No, it's not him. It's not Miska. It's the wrong one. Oli väärä, joo. Joo. Miskaa ei kuulu. Martti alkaa huolestua. Mitä jos eilinen säikäytti Miskaa liikaa? Onko Martti omalla tutkimushalullaan tahtomattaan ajanut sen pois kotiseudultaan? Martti ja James päättävät lykätä operaatiota. What can we do? No can do. No can do. Yeah, Tomorrow. let's get Try up. again. Hey! Let's go. It's Miska, all right? It's Miska, right there. Watch out! It's coming. Easy now, Marty. Easy now. Yeah. We're gonna get it. Yeah. Okay. Easy. Now. Get down. I think we got it. Okay. Yeah. Laukaus onnistuu. Nyt Miska on unessa. Here we go. Terve. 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 Harhautusoperaatio on täydellinen menestys, mutta nyt miehillä on kiire. Aikaa on kenties vain 5 minuuttia.
Jos miskan sisätiloihin pääsee ihmisen tuoksu, saattaa kuljettaja hylätä emovaununsa, joten miesten on peitettävä oma tuoksunsa miskalle ominaisilla eritteillä, kuten koneöljyllä, ja toivottava parasta. Kuvausryhmää ei päästetä miskan uumeniin, mutta miehet haluavat ehdottomasti dokumentoida tämän historiallisen käynnin. Oh my God. Oh my God, it's beautiful. Look at that. I take this. Feel this. Watch this one. Yeah. Okay. Yeah, we better leave it there. Okay. We I better see. leave it there. I see. I see. We better. I take a few of them. Beautiful. Look at this. Oh, Oh no. oh no. Oh shit. Try to take it away, huh? Samaan aikaan ulkopuolella kuljettaja oli mustasukkaisuudessaan hyökännyt tutkijoiden asettaman houkutteen kimppuun ja repi sitä nyt riekaleiksi. Jos miehet eivät heti pääsisi ulos, saattaisivat he pian olla hengenvaarassa. Mutta Martilla on vielä tärkein kesken. Hän haluaa rengastaa miskan. Wait a minute. Come on, we better leave it now, Marty. Wait a minute. Wait a minute. Okay. Okay. Oh, Jesus. No. Leave it now. Come on. Come on, Marty. Go now. Oh, boy. Check it out. Pelastus on täpärä, mutta sen arvoinen. Ensi kertaa Suomessa on tutkija nähnyt kohteensa näin läheltä. That was that then. Yeah, I got to come back. yeah. I'll write you as soon as I get home. Yeah, I've read you. Okay, you do that, boy. Yeah. Ah. Okay. Bye-bye. James. Now keep your eyes closed, Marty. Yeah. You trust me? Yeah, I trust you. So spread your wings and open your eyes. Oh my God, I'm flying!